4, 3, 1. Ja näin, ensimmäinen startti tapahtuu 5 kierrosta. Lähtöpaikalle tullaan 5 kierroksen kuluttua maaliin. Ja Messa-Maria Ojala lähti etusuoralta, Niko Tuominen takasuoralta. Ja Erika Ingers onkin täällä valmiina sitten. Tässä menee muutama minuutti sitten tähän lähtöön. Ja Elias Kuusikoski oli tuolla takasuoralla jo valmiina. Ja valmistautuvat Emma Heedman, Cecilia Lindberg, Selina Manninen, Heidi Antikainen ja Vilma Aintila. Aara Päyrynen, Emmi Heiskanen, Anton Ingers, Emil Jäs, Eero Päyrynen, Patu Taskinen, Sampo, Ken. Tää tulee takasuoralle. Ja kilpailijat, niin olkaa hyvä, että menkää välittömästi sinne lähtöpaikoille. Hyvistä ajoin valmiiksi. Sitten otetaan pedaalit kiinni ja kun sitten lähtö hetki tulee, niin että viedään sitten miettiä, mitä tästä pitää tehdä. Ja tässä on se pörkorkeen, että Maria Ojala tulee. Ja hyvin menee, että Maria Ojala. Ja näin, Metsä-Marialle soi kello. Älkää menkö vielä siihen viivalle. Odotellaan rauhassa siinä, kun Metsä-Maria on tullut maaliin, niin sen jälkeen viivalle. Ja takasuoralla, etusuoralla tulee Erika Ingers viivalle, hän on valmiina siinä. Hänen jälkeensä Emma Heedman. Takasuoralla Elias Kuusikoski. Ja hänen jälkeensä Aaro Väyrynen. Kolmannen rajalle ovat molemmissa lähdössä Ollaksen pyöräpojetta. Ja näin. Taisi 10 vuotta Erika Ingves lähti tästä etusuoralta. Ja miehet 10 vuotta Elias Kuusikoski poli Arvo lähti takasuoralta. Naisten 4 kilometrin joukkue takaa, jossa kohtaavat iltapäivällä Kiitelu Cycling ja Hyvinkään pyöräilijä. Miesten 4 kilometrin joukkue takaa, jo finaalissa kohtaavat CCH, Anton Arvurminen, Hietala, Hiski, Kalema ja Koivisto Misku.
Ja 5 kierrosta, 2 kilometriä on junioreiden matka. Thank you.
Ja tästä tuli Aaro Väyrynen. Ja näin Nemmo meni siitä ohi. Ja näin. Ehman Ehmanin viimeinen kierros on etuja poikki. Ja taitaa olla niin, että Aaro Väyrynen on jo viimeisellä kierroksella tässä vaiheessa. Ja tulee maaliin tuonne takasuoralle. Etusuoralla valmistautuu Cecilia Lindberg. Cecilia Lindberg, Sippo Varjarna. Ja takasuoralla valmistautuu Lemmi Heiskanen, Oulun triathlon ja syklinti. Ja näin Emma tuli maaliin. Ja Cecilia Lindbergin Marsu Puut. 5, 4, 3, 2, 1. Ja näin Cecilia Lindberg lähti tästä pontevasti etusuoralta ajamaan viittä kierrosta. Ja yhtä pontevasti lähti Oulun Lemmi Heiskanen tuolta takasuoralta valmistautuu. Selina Manninen onneksi pyöräpojista ja Anton Ingves Kraskista takasuoralta. Ja näin se sinetan tuli ensimmäisen täyteen. Kun myöskin takasuoran ajatelma Lemmi Heiskasella tuli täyteen. Tässä on sopiva väli lukea tuloksia. Aamupäivän 500 metrin aikailujen tulokset olivat naiset 10 vuotta 500 metriä, Vilma Aintila 51.01, Jenina Manninen on se pyöriä pojat 52.20, Metsä-Maria Ojala on otsesta myös 53.62, Heidi Antikainen CCH 55.10, Erika Ingres 57.95, Cecilia Lindberg, Sippo Varjanna 58.02, Emilia Ahtosalo 1.018 ja Emma Heeman 1.079. Ja Cecilia meni jo tuosta toisen kerran ohi äsken. 50 vuotta 500 metriä aikaa ajo.
Tatu Taskinen, Timo Hagrid, Melvin Wilson, 91, Emil Mias, Otto Michael, 51. Ja nyt se Silja meni ohi sinne jälleen. Viihissä kolmas oli Mikko Tuominen, Timo Hagrid, 54. Sako Lindgren, Timo Hagrid, 45. Lemmi Heskänen, Oulu, Tekkonen, 52-20, Elias Kultikoski, 55-01, Tori Taivonka, Anton Ingemesen, Raskista, 57-85, Aalto Väyrynen, Oona Tsemppäyttöä, 1-0-0-8, ja Leer Väyrynen, 1-18-0-3. Ja Cecilia tässä lähtee viimeiselle kierrokselle. 500 metriä aikaa jo aamupäivällä. Naiset 12 vuotta. Annina Ahtosalo, Korson kaiku 42-66. Aino Hämäläinen, Korson kaiku 45-98. Lumi-Maria Ojala, Onneksen pyöräpäät 46-15. Milana Itäpää, Tampereen pyöräpojat 50-29 ja Vilja Itäpää, Tampereen pyöräpojat 50-41. Ja kun Cecilia Rinnari tulee maaleihin, ja Liina Manninen on kaunissa pyörässä tuossa valmiina. Ja näin, hieno. Ja näitä aamukartan tuloksia vielä. 500 metriä aikaa ajo miehen 24 vuotta. Valdemar Raintila, IK3, 243, 45. Oskari Kolmanen, ja se on 44-89, Jesper Lindpäti, Sippu Harjelma. 45-70, Aleppi Lindgren, Ikkola Saikri, 45-92. Abel Lehtoranta on se pyöräpäät, 46-36. Matias Ahtosalo, Kotsalokaisu, 46-45. Elme Kymäläinen, Timo Saikri, 46-46. Ville Leikonen, Timo Saikri, 42-09. Lasse Mikkola, CCH, 50-03. Eero Hedman, on se pyöräpäät, 51-98. Tässä oli näitä aamupäivän aika-ajoja. 500 metriä. Ja tässä kolmasen tyttö jaksaa, hyvin jaksaakin. Ja Anto Inke tänne edessä, ja hän on aloitellut nyt Antonia. Ja jos tapahtuu ohittaminen näissä, niin yläkautta ohitetaan. Ohitus tapahtuu yläkautta. Sekä edeltäjälle ohitettavalle tiedoksi, että ohittajalle tiedoksi. Tämä liikennesääntö ohituksesta. Ohitus tapahtuu yläkautta. Ja täällä tulee Anton Ingves Kraftipäreistä. Ja sitten Selina Manninen on pyöräpojien jälkeen.
Elina on saanut nyt siinä selän näkyviin, niin siellä motivoi kovasti käymään. Teemme mies menee maaliin tuolla takaseuraavaan.
mutta Heidi Antikainen tulee tänne etusuoralle asti maaliin. Ja heidän jälkeen sitten on Vilma Antila siinä valmiina. Ja takasuoralla on Eero Väyrynen valmiina. Ja Eero Väyrynen takasuoralle. Hyvä. Ja täältä tulee sitten vielä meidän Heidi Antikainen maaliin. Näin. Suosia on osoituksia tästä Lahedilla lähen ensimmäisen kilpailijan radalla. Hieno, aivan upea lopputiiri tuli tähän loppuun. 5, 4, 3, 2, 1. No niin, näin saatiin Vilma tuonne radalle. Hyvin meni. Kun myöskin Eero Väyrynen takasuoralta seuraavaan Tatu Taskinen ja sitten viimeisenä niin tyyppisarjalainen Sampo Lindgren. Sampo Lindgrenin jälkeen takasuoralta lähtee miehen 12 sarjaa. Elmeri Kymäläinen, Team Velocyclin, Matias Antosolo, Norsan Taiko, Akseli Lindgren, Team Velocyclin, Lasse Mikkonen ja niin edelleen. Näin ajo on edistynyt viimeiseen kierrokseen. Ja siellä on nyt tästä etusuoralta lähteneestä IK-väreistä Vilma Antila. Viimeisenä naiset 10 sarjalaisena. Ja takasuoralta on lähtenyt Eero Väyrynen. Toivottavasti kypärä hivenen takaraivulla, mutta kuitenkin päässä tässä menee Eero Väyrynen. Ja nyt Vilma tuli jo maaliin. Ja tähän etusuoran lähtöviivalle tulee Korsun Kaijun aika hämäläinen huoltaja. Aino hämäläinen maaja, ne on hyviä ajoita tänään ja jatkuu nyt sitten tämän ajon puitteissa ja valmistautuu Milana itäpään, Milja itäpään, on Niina Ahtosalo ja Lumi-Maria Oilala. Takasuoran lähtiä on Tatu Taskinen, Timbelo Saikvi, hänen jälkeen Sampo Lindgren.
Ei, toi toinen kaveri tulee siitä vielä kerran. Joo, tässä oli Eero vähän merkkasemalla tahdilla, niin tässä jo hätäytiin tuonne väliin. Tsemppiä vaan Eerolle, tsemppiä viimeinen kierros. Nyt voisi mennä siihen piilolle. Hänen jälkeensä Sampo Lindgren, Elmeri Kymäläinen 12 sarjaa, Matias Ahtosoo 12 sarjaa ja niin edelleen. Eli siellä tapahtuu sarjanvaihto siinä. 5, 4, 3, 2, 1. Ja näin, lähtö tapahtui, eli Aino lähti tätä etusuojelta, 5 kierrosta. Ja sen jälkeen ja tässä meni takaisuudelta lähtenyt Tatu Taskinen. Ja tässä lähtee Aino Hämäläinen seuraavalle kierrokselle. Kolme, kaksi, yksi.
Ja näin lähtö tapahtui. Milana itäpään, nainen 12-sarjalainen lähti tästä etusuoralta ja Sampo Lindgren takatuorelta viimeisenä miehen 10 sarjan ajanjalan tähän 2 kilometrin 5 kierroksen aikaa jo. Ja kun tämä tunnekeltainen TV-sen ajalle tulee maaliin takasuoralla, niin siellä vaihtuu sarja. Miehen 12 vuotta, Emme Rikmäläinen seuraavana, Matin Lahtosalo seuraavana, Lindgren seuraavana ja niin edelleen. Eli takasuoralla miehen 12, miehen 12 vuotta, seuraava sarja järjestyksessä. Emme Rikmäläinen, Matin Lahtosalo, Akseli Lindgren, Lasse Mikkola, Eero Heeman, Jesper Lindberg, Rinne Lehikon ja Ahto Lehtonen Oskar Koehman ja Valtavan Palvan Aintila. Ja etusorva jatkuu siten, että tilannan jälkeen tulee Vilja Itäpään, sitten Anniina Ahtosalo ja Lumimaani Ohjelma, jonka naisen 12 sarjaa ajettua ja sitten siirrytään naiset 14 sarjaan, jossa tulee sellainen järjestysmuutos, että tarkkäisyyksistä johtuen ensimmäinen naiset 14 sarjassa on Salla Lindgren, Jenni Karkonen, Sonia Taskinen, Venla Hirvenvara ja Elli Heeman. Thank you.
Siinä tässä jaksaa Elmeri Kymäläinen, reipasta vauhtia. Ja Lilian Itäpää on tämän meidän etusuoran lähtiestäremme. Numero 183, Tampereen pyöräkulkijan kilpailijatar. Naiset 12 vuotta sarjassa. Viimeinen kierros kilahtaa käyntiin. Ja näin, Helmeri Kymäläinen on viimeisellä kierroksella tässä ja vielä puoli kierrosta maaliin. Seuraavat lähtijät on Niina Ahtosalo etusuoraan ja Matias Ahtosalo takasuoraan. Molemmat edustavat. Koitus on kaiku pyörällä seuraa. Ja näin tuli maaliin Lilja Itäpää. Anniina tulee siinä seuraavaksi. Nyt se vähän pyörkää. 5, 4, 3, 2, 1. Ja näin lähtö tapahtui ja sisällä onkin siinä sitten kannustettavaa tuo kaksi kannustettavaa saman tyyden. Ei ole mikään sopi valinta, vaan tämä on myönteinen vaikka, kun voi kantaa yhtä aikaa kannustaa, niin se on aivan loistava tilanne. Ja sieltä Matias tulee takasuoralta ja hän on nyt tässä avannut reippaasti, mutta Annina ei anna yhtään periksi. 12 sarjassa molemmat ajavat sekä Annina että Matias. Tässä on nyt, jotta erotamme oikein, niin tässä on etusuoralta lähtenyt Annina. Hän ajaa numerolla 181 ja numero 171 ajaa Matias. Ja valmistautuvat sitten Lumimaari ja Oidana on sen pyöräpäjänsä tähän etusuoralle. Ja Akseli Lindgren takaisin. Yeah.
ja tässä nyt on tätä kalustasta johtuvaa säätöä ja vaihtohommaa, niin se periaatteessa mä olen 14 vuotta. Pyydän anteeksi joudun kertomaan teille muutoksia tähän lähtöjärjestykseen. Nyt Numi-Maria Ojala, kun tulee maaliin, niin ensimmäinen starttaaja naiset 14 sarjassa on Jenni Karvonen. Jenni Karvonen. Eli näin. Siellä on nyt sitten Lupi-Maria Ojala täältä etusuoralta viimeisellä kierroksella ja tämä, joka ajaa sitten Tivolo Cyclingin väreissä, on Akseli Lindgren. Ja koska Lindgrenin Akseli ajaa samalla pyörällä kuin sama Lindgren, niin joudumme tekemään tämmöisen kaluston säätövaihto-operaation jutun. Ja sen takia järjestäjät joustavat tässä ajojärjestyksessä siten, että siirrytään sama Lindgren ajamaan viimeisenä. 5, 4, 3, 2, 1. Ja näin, Jenni Karvonen starttasi tästä etusuoralta reippaasti. Ja takasuoralta lähti Lasse Mikkola. Lasse Mikkolan jälkeen takasuoralta lähtee Eero Hedman. Onneksi pyöräpojat. Ja koska Eero ja Elli ajavat samalla pyörällä kanssa, niin Elli lähtöjärjestystä muutettiin tässä naiset 14 sarjassa. Lyhyemmäksi. Nyt Lasse Mikkolan jälkeen siis Eero Hedman, Jesper Rindberg, Pirjo Lehikonen, Maato Lehtonen, Oskari Kolemanen ja Valdemar Aintila. Ja tämän 14 sarjan etusuoran lähtijät ovat nyt Jenni Karvonen on radalla. Sonia Askinen on seuraavana. Sonia näyttää, kun on tuossa penkillä jo hyvä. Opeen armassa kypärässään. Venla Hirvenojakin on täällä jossain seikkaavalla radalla. Ja sitten Sonia jälkeen on vuorossa Elli Hedman. Ja nyt kun Eero Hedman ajaa sitten tällä pyörällä, jonka seuraavalla tarttuu kiinni Elli Hedman menee, niin pitää olla pieni kali siinä, että saadaan samalla kannattavaa ajettua. Näitä muutoksia, mitä tulee, niin olisi ollut vähän hyvä aikaisemmin mennä saada, niin olisiko vaan niin reagoida. Mutta yritämme tässä kuitenkin joustaa sen takia, että niin ei tulisi aivan mahdoton tilanne sen takia, että niin samaan aikaan starttaa sen samalla työllä, pitäisi starttaa sekä etu että takasuoja. Ja ohitus ylän kautta. Siellä onkin nyt sitten Jenni Karvosella niin kuin vauhti päällä. Ja noiti Lasse Mikkola. Näin. Ja Lasse menee siinä sitten esiohjelman väreissä. Jennillä menee erittäin reipas ajo tässä menossa. Naiset 14 sarjassa. Hän oli ensimmäinen kilpailija, joka radalle tuli. Ja siellä on miehet 12 sarjalla asiaa. Sitten tämä takasuoran lähtijät. Seuraavana siellä on Eero Hedman. Eero Hedman on se pyöräpojista takasuoralla. Hänen jälkeensä Jesper Lindberg, Sippo Varjanna. Ja näin, Jenni Karvonen tulee maaliin. 2,5 km kierrosta on ajettu. Hienosti meni.
Ihan takaseudulla Eero Heidman, Jesper Lindberg, Ville Leikonen järjestyksessä valmiiksi. Ja täällä menee sitten Lasse Mikkola tuonne takaseudan maaliin. Ihan takasuoralta lähti liikkeelle Eero Heidman, joka tulee tässä Olmaksen pörkotien väreissä. Ja seuraavat ajajat ovat Etusuora, Venla, Hirvenoja, CCH, Akasuora, Jesper Lindberg, Sippo Varjana. Ja toinen, joka sinne meni ohjolle, Eero Heidman, on se pyöräkotien väreissä. Ja kun Eero Heidman taas jossakin vaiheessa maaliin, niin hänen sisarensa ryttään ohjauttakoon kiinni ja vaatii pyörää itselleen lainaksi ainakin. Tai jos on oman, niin palautettavaksi tai puolta omistusoikeutta. 5, 4, 3, 2, 1.
Ja tässä on mennä Jesper Riipari, Sipo Varjanna. Kyllä ryhmä menee siinä sitten oma ajoa ja Veno Hirtana ja CCH on mustapunaisessa fysiikki naisten ajoasussa. Ne on sitten tuolla tähän nähtäparikalle ja kierros täyttynyt. Ja tämä on siinä mielessä selkeää, että kätevät tekisi kierrottaa niin 2 kilometriä. Ja nyt se on sitten kuulokkeita auki. Naisten sarjassa, naiset 14 vuotta, on vielä jäljellä. Eppi Heidman ja Tala Lindgren. Ja kun he ajavat sitten vastaan Ville Lehikonen ja Aapel Vesuranta, takasuoran lähtiöitä, niin takaseudelta lähtee sitten vielä miehen 12 sarjassa Oskari Korkimainen ja Valdemar Aintila, mutta heidän sarinaan ajavat miehen 14 sarjan Kalle Marjoniemi etusuoralta ja Eemi Lehtoranta etusuoralta. Ja sitten 14 sarjan miehiä ajetaan siitä eteenpäin, että toinen lähtiä lähtee etusuoralta ja toinen lähtiä takasuoralta. Tuuli, aurinko ja muut olosuhteet, tähtien asento on tasavertainen teille kaikille, että niin en usko, että kärsitte olosuhteista. Ja Venla tulee tässä ja viisi, 4, 3, 2, 1. Ja se on Jeli Heppanen, joka sai raivon kannustuksen tässä lähtöpaukon yhteydessä ja hänellä on 5 kierrosta edessä. Ja ennen jälkeen viimeisenä ajan on, että 14 sarjassa Saula Lindgren, Tiipelun Parkin.
Hieman saadaan vihreän etusuoralle tässä, kun menten. Ville Mehikoinen menee ohi. Ja takasuoralle on Ante Lehtoranta sen jälkeen, kun Ville on vielä maalissa. Tässä on viimeinen kierros vastapenossa nytten, eli Hertilla. Ja sitten Eli Hetman tuli maaliin täällä etusuoralla ja Ville Leikonen takasuoralla. Etusuoralta naiset 14 viimeinen kilpailijapar. Hänkin näyttää olevan hyvä. 3, 2, 1. Ja näin lähtö tapahtui. Kuulutuksien sekaan. Tässä ei on kenellä välillä. Pysy ihan tarkasti kartalla, missä mennään. Mutta nyt mennään tässä. Naisten 14 sarjan viimeinen kilpailijapar, Salo Lindgren nähti tässä. Ja tässähän oli kaksi tämmöistä järjestelyä, joka otettiin järjestäjien toimesta huomioon pyytönä, että kun kalustoa seuralla ei ole niin paljon, niin sisarukset ajavat samoilla pyörillä, joka pitää sitten säätää sekä noiden välitysten että satulan korkeuksien osalta. Ja kun ei voi fyysisesti enää yhdellä pyörällä kaksi ajallaan samaan aikaan, niin joustava niin paljon, että järjestellään niin, että sitä samaa pyörää voi käyttää. Mutta te perinteet, joilla tämmöisiä ongelmia on tai tilanteita, ei kun ongelmista vaan tilanteita, ottakaa ajoissa yhteyttä meille. Mutta tällä tasolla päivänä tullaan kaikki nämä tilanteet loppuun käsitelty ja ajo peristyy. Salo tulee täällä nyt sitten jo taas kertalukolmalle. Ja siinä on Salolla vielä 3 kertaa jäljellä. Siinä on myöskin täältä Lehtoron sama tilanne. Tässä on Olaksen pyöräkulkien Ante Lehtoranta. Ja viimeinen kierros on menossa. Salo Lindgren on tuolla pohjoiskaarteessa nyt ja kun hän tulee maaliin, niin naisen 14 sarja on valmis ja etusuorasta lähtee hänen jälkeensä miehen 14 sarjan ensimmäinen kilpailija Kalle Marjo Niemi, pyörärinki. Pyörärinki taitaa olla Nivalan seuraissa. Kolme, kaksi, yksi.
Ja tässä on menossa nyt sitten ajo. Oskari Kolemainen lähti takasuudelta. Sarjassa miehen 12 etusuodelta Antti Kalle Mario Viet. Miehen 14 sarjaa seuraavat ajat ovat etusuodelma. Emil Lehtonen tai Olmat sen pyörpeä, hän onkin tulee valmiina. Ja takasuudelta lähtee sitten Valdemar Aintilan, IK 32 viimeisenä miehen 12 sarjan ajaja. Ja sen jälkeen siirrytään parittamaan lähdöt siten, että... Tää on varjossa joka. Urheilussa on parittajia. Suksitehtävä on parittajia, joka parittaa sukset oikein, että on kaksi samanlaista suksia. Painikilpailussa on parittajia, joka parittaa nämä painijat sopivasti järjestykseen. Nyrkkeilykilpailussa on parittajia, joka tehtävä on parittaa ottelijat. Ja nyt tästä eteenpäin pyöräkilpailussa on myöskin parittaja, silloin me paritetaan nämä pyöräilijät ajamaan siten, että 14 sarjassa Antti Leikonen ajaa ensimmäisenä takasuoralta lähtien ja Jokki Nordström etusuoralta. Niko Heikkilä takasuora, Tuomas Kuusikoski etusuora, Otto Kulehmainen takasuora, Simeon Manninen etusuora, Sampo Lahti Kälkeen Tarvo Viimeinen. Se meni totaalisesti väärinpäin, mutta tässä on nyt seuraava lähtö kuitenkin vielä. Ja tässä on nyt sitten... Ja tässä menee sitten Kalle Marjaniemen viimeiselle kierrokselle. Ja Oskari Kolemainen oli siellä toinen ajaja. Takasuoran lähtiä Valdemar Aintila. Ja etusuoran lähtiä Eemen Lehtoranta. Ja seuraavat lähtijät Antti Leikonen, Tiitolo Saikrin takasuora, Joakki Nordström etusuora, Niko Heikkilä takasuora, Tuomas Kuusikoski etusuora, Otto Kolehmainen takasuora, Simeon Manninen etusuora ja Sampo Lahti Kälkeen takasuora. Ja sitten siirrytään sarjoihin miehen 50 ja 60. Miehet 50 vuotta starttaavat etusuoralta, miehet 60 vuotta starttaavat suoralta. Kiitos, kiitos. Ja tässä Antilan pyöräilijän Valdemar on matkalla 2 kilometrin aikaajon. Finaaliajo, ajetaan suoraan aikaajona. Ja kun saadaan nämä junnusarjat ajettua, niin heitetään hippa happa nämä ajoristeet tuonne sinisille ja siirrytään sitten ajamaan näitä ikämiehiä. Thank you.
Ihan tässä Valdemar Antila, hänen maamiesa tuolla takasuoralla. Ja näin Oleksen Pörpokki ja Emil Lehtorannalle. Kello kilahti viimeinen kierroksen merkiksi. Ja Valtamanko menee erittäin kevyesti ja nätisti puheen. Ja Erikki Nieminen on siellä paikalla myöskin. Tervetuloa tänne. Menkää Velusportissa kalustoon niin Erikki myytynä asiantuntemuksella. Ja huolta leikitty eri asiantuntemuksella. Ja sitten seuraava lähtiä pari on Antti Leikonen takasuora, Jokkin Nurskjön etusuora. Jokkin näyttää olla jo paikalla, nyt tuli maaliin sitten Emil Lehtoranta. Ja sitten... Kolme. Viisi. Neljä. Kolme. Kaksi. Yksi. Ja näin tapahtuu lähtö, jos on ensimmäistä kertaa vastakkain 2-14 miesten sarjalaista. Tästä etusuorasta startannut Jokke Nurström Akiliksen ajajalla takasuorasta lähtee Antti Leikonen kiitollu Sankrinin jälkeen. Ja Antti tulee tässä näin. Ja tässä meni Jokke Nurskjölle. Arvio mukaan hän oli antanut 2 kierrosta ja 3 olisi jäljellä. Ja tosi somekaira ohjelmasta on tämä ajaminen kyllä Pehikoisella. Se on myöskin takasuoralle Niko Heikkilä valmistautumaan, etusuoralle Tuomas Kuusikoski valmistautumaan. Tuomas Kuusikoski Porin Tarmon ajalla. Onko Porin Tarmon väliä täällä avaittu? Ja täällä tulee sekä maaliin Jokke Nurström. Viimeiset paikat, että näin on maalista herra. Viisi, neljä, kolme, kaksi, yksi. Ja kilometrin 4. 8 kertaa. Uusikoski lähti siinä sitten paikalleelle hakkaamaan 2 kilometriä. Miehet 50 sarjan Antero Armion ajaminen on kuluttajalle kysymysmerkki. Voitiko joku poistaa kysymysmerkin tästä?
selostuksesta, niin asia olisi sillä selvä. Koska minulla on kahdenlaista informaatiota, niin minä joudun hyvin ahdistuneeseen tilanteeseen. Ja siinä meni Niko Heikkilä, onneksi pöydänpoikien mies, joka takasuunnasta lähti. Ja takasuunnasta seuraavat lähtijät ovat Otto Kolehmanen ja Sampo Lahti. Etusuunnasta lähtee vielä Simeon Manninen, onneksi pöydänpoikien mies. Thank you.
mitään. Ja viimeinen kilpailija, Sampo Lahti. Olkaa ystävällä siellä, tulkaa lähtöpaikalle. Sampo Lahti on takasoidulla valmiina, hyvä. Kaikki hyvin. Ja kun Sampo Lahti on ajanut, pidämme pienen tauon. Siirrymme ajoesteet Etelä- ja Pohjois-Saarteisiin. Ja aloitamme sitten ikureiden ajot, eli sarjat 50 miehet, 60 miehet. 3, 2, 1. Ja näin miehet 14 vuotta. Viimeinen startti, Sampo Lahti, kävijän Tarmo. Lähti tuolta takasuoralta ja vauhti nousee. 140-160 millaa intensiivisesti tammissa nytten. Ja asia on erittäin sumava, rento, voimakas. Ja sitten pidetään pieni tauko, kun Sampo on saatu maaliin ja loppuaika hänelle. Aloitetaan sitten nämä seuraavat sarjat siten, että siirretään nämä ajoesteet tuonne sinisellä alueella. Ja kun ne on sinne saatu siirrettyä, niin ensimmäinen pari kunnista ulottuja, tuolla on etusuoraan Veli-Matti Kelonela, takasuoraan Jukka Oksanen. Seuraava pari, Jyrit ja Lepitto Turin Karmo, Arto Huska, Pölle, CCH. Seuraava pari, Jukka Lehikkoinen, Tim Osakin, Pekka Huska, Pölle. Seuraava pari, Markku Henriksson, Oulun Tarmo, Leivi Kivelä, CCH. Ja viimeinen pari, Kari Pajanne, IK32, Risto Huttanen, Kauvalan pyöräilijä. Matti Anttu ja Pentti Salminen ajavat sitten yksinään. Ja lähtevät tuolta takasuoralta. 60 heidät takasuoralle, 50 etusuoralle. Ja tässä kärviä lentäpyörällä hetki Sampo Lahti. Jukka Oksanen, Turun Urheiluliitto.